Terveisiä vaan täältä teatterikoneen Korvatunturilta. Otetaan tuotusta hiertämästä. Meillä on muorin kanssa semmonen avoin suhde. Avohoitosuhde. Molemmilla on ihan avoimesti omia hoitoja. Joo. Jos pukki saisit toivoa ihan mitä tahansa, niin rakkautta pukki haluaisi sinulta. Jos tahdot antamisen juhlaa viettää rakkauttasi, jakaa näin käy kontille ja pukki ottaa sinut ilomielin. Mukaan joulun taikaan tuu käymään pukilla. Joulun aikaan tuu käymään pukilla. Sulta piparia pukki haluaa. Ja sinä saat maistaa pukin suuren suurta joulun namua. Namu, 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 pukin namu. Se maistuu hyvälle. Namu, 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 pukin namu. Ei yhtään juustolle. Namu, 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 namu. Se on ihan puhdas se namu, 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 namu. Suuhun sulaa se namu, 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 pukin namu. Se maistuu hyvälle. Namu, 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 namu. Ei yhtään juustolle. Namu, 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 pukin namu. Juuri pesin sen namu, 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 namu. Suuhun sulaa.